Mihin asioihin tulee kiinnittää huomiota ennen leikkausta? Tila-aika hammaslääkärille, kun leikkauspäätös on tehty. Hammaslääkäri tarkistaa suun limakalvot sekä hampaat. Leuan alueelta on syytä ottaa myös röntgenkuva leukaluussa tai hampaaston juurissa piilevien ongelmien löytämiseksi. Mahdolliset reijät paikataan. Joskus hampaita joudutaan poistamaan, mikä pitää tehdä vähintään 2-3 viikkoa ennen leikkausta, jotta kudokset ehtivät parantua kunnolla. Hammaslääkäri kirjoittaa hammastodistuksen, kun hän toteaa, että hampaat ja suun limakalvot ovat kunnossa leikkausta varten. Hammastodistus löytyy tekoniveloppaan liitteenä. Kun hampaat on hoidettu, voi asian ilmoittaa jonohoitajalle soittamalla tai lähettämällä Maisa-viesti. Ota täytetty hammaslääkäritodistus mukaasi seuraavalla käynnilläsi sairaalaan. Todistus on voimassa vuoden. Infektiot ovat este leikkaukselle. Jos sinulla on kuumeinen flunssa, kova yskä tai jokin muu äkillinen sairaus, leikkausta joudutaan siirtämään. Iho tarkastetaan ennen leikkauksen alkamista. Iho-ongelmat ovat suurin syy leikkauksen peruuntumiselle vielä leikkauspäivän aamuna. Tyypillisiä paikkoja ihorikoille ovat varpaiden välit sekä vatsapoimun ja rintojen alusat. Tarkkaile ihoasi ja hoida mahdolliset ihorikot kuntoon ennen leikkausta. Pidä iho kuivana ja puhtaana. Kaikki perussairaudet tulee olla mahdollisimman hyvässä hoitotasapainossa ennen leikkausta. Siten terveydentilassa on vähemmän ongelmia leikkauksen jälkeen ja kuntoutuminen sujuu nopeammin. Esimerkiksi diabeteksen, sydänsairauksien, verenpainetaudin ja astman lääkitys tulee olla kunnossa ennen leikkausta. Kotiasioita ja kotona pärjäämistä leikkauksen jälkeen kannattaa miettiä jo etukäteen, varsinkin jos asut yksin. Selvitä jo etukäteen, voisiko joku omainen, ystävä tai naapurilla tarvittaessa apuna leikkauksen jälkeen. Varaa ennakolta ruokaa esimerkiksi pakastimeen tai muuta hyvin säilyvää ruokaa, jotta kenenkään ei tarvitse mennä heti kauppaan, kun tulet sairaalasta kotiin. Liikkuminen kotona leikkauksen jälkeen tapahtuu kyynärsauvojen tai rollaattorin turvin. Mieti etukäteen, onko sinulla kotona tarpeeksi tilaa liikkua apuvälineiden kanssa ja onko liikkuminen turvallista. Leikkauskelpoisuutesi ja mahdolliset terveydentilan selvittelyt laboratoriotutkimuksineen tehdään leikkauspäätöksen tekemisen jälkeen. Sairaanhoitajan haastattelu vielä 1-2 viikkoa ennen leikkausta asioiden tarkastamiseksi. Haastattelu-ohjaus voi tapahtua myös puhelimitse. Harkinnan mukaan fysioterapeutin ryhmäohjaus, ortopedin ja anestesialääkärin tapaaminen vain tarvittaessa. Tieto haastattelun ajankohdasta, leikkauspäivästä, röntgentutkimuksista ja muista ohjeista tulee noin kuukautta aikaisemmin. Laboratoriokäynti omalla terveysasemalla tätä ennen. Verikokeet ja tarvittaessa sydänfilmi. Sairaanhoitajan haastattelussa tarkastetaan esitiedot. Käydään läpi muut sairaudet, käytössä olevat säännölliset lääkkeet, särkylääkkeet sekä niiden käyttö. Samalla tarkastetaan, onko allergioita tai käytössä jokin erikoisruokavalio, esimerkiksi gluteeniton tai kasvisruokavalio. Jos käynti tapahtuu poliklinikalla, mitataan verenpaine, tarkastetaan ihon kunto. Sairaanhoitaja kertoo leikkausvalmisteluista. Milloin täytyy käydä suihkussa ennen leikkausta, mitä omia lääkkeitä saa ottaa aamulla ja mihin aikaan ja minne tullaan leikkauspäivän aamuna. Mitä sairaalaan tulee ottaa mukaan? Ota mukaan omat aamutossut, sandaalit tai muut sisäkengät, jotka on helppo työntää jalkaan omatoimisesti ilman apuvälineitä. Kannattaa huomioida, että varsinkin leikattu jalka saattaa turvota leikkauksen jälkeen. Kengät tai tossut tulee olla tarpeeksi tilavat. Ota mukaan myös saamasi tekonivelopas. Sen avulla kanssasi käydään läpi kotihoito-ohjeita. Siihen on koottu esimerkiksi ohjeet haavanhoidosta ja fysioterapiasta. Oma kännykkä ja laturi on hyvä ottaa mukaan, jotta voit pitää yhteyttä omaisiin ja ystäviin. Kyynärsauvat tai rollaattori, jos käytät sellaista jo ennen leikkausta, on hyvä ottaa mukaan. Ota varmuuden vuoksi omat insuliinit ja verensokerimittari, silmätipat, astmasuihkeet, hormonilääkkeet tai CPAP-laite, jos sinulla on sellainen käytössä. Tämä siksi, jos osastolla ei saatu heti olemaan sinun käyttämäsi lääkettä. Tuo mukaasi vain välttämättömät tavarat. Hoitoaika on lyhyt, vain muutamia päiviä, joten mieti mitä tarvitset sairaalassa ollessasi.
Omat hygienitarvikkeet, kuten hammasharja ja tahna, on hyvä ottaa mukaan. Päälle kannattaa laittaa mukavat, puhtaat, helposti puettavat vaatteet, jotka eivät kiristä leikkaushaavaa. Ennen suunniteltua leikkausta on oltava vähintään 6 tuntia syömättä ja juomatta, koska ruokailu nostaa oksennusriskiä anestesian aikana. Oksentamisen seurauksena voi tulla keuhkokuume. Joitain juomia saa ottaa, kunhan juominen tapahtuu vähintään 2 tuntia ennen leikkausta. Voit juoda noin 2 desiä kuppillisen tai lasillisen vettä, laimea, hedelmälihatonta mehua, kahvia tai teetä ilman maitoa tai leikkauspotilaille tarkoitettua pre-op-juomavalmistetta. Diabetespotilaille voidaan tarvittaessa antaa sokeriliuosta laskimokanoilin kautta. Jos paasto ei toteudu ohjeiden mukaisesti, ei leikkausta voida tehdä isojen turvallisuusriskien vuoksi. Leikkaukseen tullaan leikkauspäivän aamuna. Sairaalaan tullaan kirurgian poliklinikka 4 sisäänkäynnin kautta, joka sijaitsee Sydäntiellä. Ovi avataan kello 6.50. Poliklinikalla tapahtuu valmistautuminen leikkaukseen. Vaihdetaan leikkausvaatteet päälle ja ihon kunto tarkastetaan. Tarvittaessa annetaan esilääke, jonka jälkeen siirrytään leikkaussaliin. Leikkaus kestää yleensä 1,5–2 tuntia. Sinulla on lähelläsi koko ajan hoitaja, jolle voit kertoa voinnistasi. Jos et halua kuunnella leikkaussalin ääniä, voit halutessasi saada korvatulpat tai sinulle voidaan antaa rentouttavaa lääkitystä. Heräämössä vointiasi seurataan, kunnes todetaan, että vointisi sallii vuodeosastolle siirtymisen. Heräämöhoidon jälkeen siirrytään vuodeosastolle. Siirto heräämöstä vuodeosastolle tapahtuu kello 12 ja kello 19 välillä. Osastolla seurataan vointia, mitataan verenpainetta, pulssia, happiarvoa, leikkaushaavaa, kipua, virtsausta, pahoinvointia ja niin edelleen. Leikkauksen jälkeen saa heti juoda, ellei ole nukutettu. Syödä saa seuraavalla ruokailuajalla. Välipalaa saa halutessaan ennen varsinaista ruokailuaikaa. Omaisiin voi olla yhteydessä omalla puhelimella. Liikkeelle voi päästä hoitajan avustamana voinnin mukaan. Aluksi istumaan vuoteen laidalle, seisomaan vuoteen vierelle. Jos vointi sallii, voi kävellä huoneessa apuvälineen turvi. Osastolla kannustetaan omatoimisuuteen voinnin mukaan. Aluksi hoitajan avustamana. Siten kuntoutuminen nopeutuu ja laskimotukosten riski vähenee. Osastolla opetetaan pistämään verennahennuslääke, joka jatkuu kotona polvipotilailla 10 vuorokautta ja lonkkapotilailla 30 vuorokautta, ellei toisin määrätä. Kotiutus tapahtuu 1–2 vuorokauden kuluttua leikkauksesta voinnin mukaan. Kotiin pääsee, kun kotiutumiskriteerit täyttyvät. Kipujen tulee olla hallinnassa kipulääkityksellä. Haavaeritys on vähäistä ja liikkuminen sujuu apuvälineen avulla. Jos kuntoutuminen viivästyy jostain syystä, mietitään jatkohoitopaikan tarvetta oman alueen terveyskeskussairaalassa. Jatkohoitoon pääsyy täytyy olla lääketieteellinen syy. Pelkästään oma toive ei riitä. Ensisijainen tavoite on kotiutua takaisin omaan kotiin. Yksityisiä kuntoutuspaikkoja on myös olemassa, jos et halua siirtyä suoraan sairaalasta kotiin. Paikka sinne on hankittava itse. Toivomme, että kotiutuminen tapahtuisi mielellään ennen kello 15, mutta tarvittaessa voi kotiutua myös illalla ja viikonloppuna. Kotihoito-ohjeet käydään läpi yksityiskohtaisesti. Ohjataan kipulääkkeiden käyttöä ja haavanhoitoa. Kerrotaan turvotuksista, mustelmista ja jälkitarkastuksesta sekä mihin ottaa yhteyttä myöhemmin, jos tulee kysyttävää. Haavanhoito-ohjeet löytyvät tekoniveloppaasta. Niihin kannattaa perehtyä jo ennen sairaalan tuloa. Hakaset leikkaushaavalta poistetaan 2 viikon kuluttua leikkauksesta terveysasemalla ja aika hoitajalle tulee varata itse. Jälkitarkastusaika on tavallisesti fysioterapeutille 2–4 kuukauden kuluttua leikkauksesta ja aika lähetetään kirjeitse kotiin myöhemmin. Vain poikkeustapauksissa jälkitarkastusaika on lääkärillä. Kipulääkkeistä ja veritulpaneistolääkkeistä kirjoitetaan sähköiset reseptit. Polven tekonivelpotilaat kotiutuvat usein tavallisella kelataksilla. Lonkkapotilaat tarvitsevat usein inmotaksin kotiutumiseen,
jolloin kuljettaja hakee potilaan osastolta asti pyörätuolilla ja auttaa kotiin asti tavaroiden kanssa. Omavastuu on tällä hetkellä 25 euroa. Kotiutuminen on mahdollista myös omaisen tai ystävän kyydillä. Jos auton istun on matala, kannattaa käyttää istuinkorotusta. Sairauslomatodistuksen saa, jos sille on tarvetta. Sairauslomaa kirjoitetaan noin kuukausi ja jatkoa sille saa tarpeen mukaan työterveyshuollosta tai terveysasemalta. Jos leikkaukseen liittyvistä asioista tulee kysyttävää tai toipumisessa ilmenee ongelmia kotona, voi soittaa hoitajan neuvontapuhelimeen. Neuvontapuhelin palvelee arkisin kello 8-15. Käytössä on takaisinsoittopalvelu ja soitamme takaisin saman päivän aikana. Iltaisin ja viikonloppuisin kiireellisissä asioissa ota yhteys HUSin keskuksen kautta. Yhteydenotot tähän puhelinpalveluun vain jälkitarkastukseen asti. Lue tekoneuvola-opas huolellisesti läpi, sieltä löytyy tietoa ja vastauksia moniin kysymyksiin. Kipu on yksilöllistä ja voi olla hyvinkin voimakasta tekonivelleikkauksen jälkeen. Kivun määrä ja kesto voivat vaihdella suuresti. Säännöllinen ja riittävä kipulääkkeiden käyttö, varsinkin alkuvaiheessa, on tärkeää. Särkylääkkeiden käyttöä voi vähentää asteittain kivun hellittäessä. Turvotus on alkuvaiheessa tavallista ja normaalia. Turvotus laskeutuu painovoiman vaikutuksesta alaspäin. Nilkka ja varpaat voivat olla turvoksissa, vaikka on leikattu polvea tai lonkkaa. Pohkeen kipu ja turvotus voivat olla myös laskimotukoksen merkki, mutta sen varmistaminen vaatii ultraäänitutkimuksen. Mustelmat ovat tavallisia laajallakin alueella ja ne vaalenevat ja häipyvät vähitellen itsekseen. Leikkaushaavan eritystä ja ulkonäköä tulee seurata. Pieni eritys on normaalia vielä reilu viikko leikkauksen jälkeen. Haava ei saa punoittaa voimakkaasti tai olla muuten ärtyneen näköinen. Ongelmatilanteessa ota yhteys ensin Peijaksen sairaalaan. Terveysasemalla ei saa aloittaa antibioottia leikkaushaavan tulehdusepäilyn vuoksi, vaan aina yhteys leikkanneeseen yksikköön. Kaikki muut infektiot voi hoitaa normaalisti. Kiitos ja tervetuloa Peijaksen sairaalaan.